Kuudes lähtö on 3.165 kohdepäivän duon avaus ja ryhmä ylemmin verisille 2100 metriä pois numero 3 Walter H. Lopp 6 ja tuota 6 vm spelet se tredi avdeling dagens duo första struken numero 3. Lähtö on liikkeelle ja starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 Fancy Candy vauhdilla liikkeelle, 1 Control Brulain vastaa, sille hyvin avaa myös lähdön selkeä suosikki 5 Frank Yale, nyt toiseen ulos, mennään ensimmäisessä kaarteessa, 7 Sitius hakee paikan kolmannesta ulkoa. Ensimmäiseen kaarteeseen laukkasnumero 9 Melby Vagabond on kuitenkin nyt ravilla ja Sitiuksen takana, ja nyt 4 Fancy Candy johtava numero 1 Control Brulain taakse, 3. sisärataa 2 Top Dreamcatcher, 4. 8 Dart Vader, 3. eteenpäin 2. suosikki 10 Extreme Luka. Hyvässä vauhdissa on myös 5 Frank Yale, avaus puolikas 12.0 ja Frank Yale hakee kärkipaikan, kun on 1.5 kierrosta matkaa maaliin, näin 2. rataa jää vetämään 2. suosikki 10 Extreme Luka. Johtavan takana 1 Control Brulaine, 4 Fancy Candy, 3 sisällä toisessa ulkona, 7 Sitius, 3 ulkona 9 Melby Vagabond, 4 ulkona 6 Max Moonlight. Sisärataa ravaa 5. 8 Darth Vader. Ollaan kartumassa etu suoralle kuudennessa lähdössä 3.65 kohteessa duon avauksessa ja suosikki kaksikko on rinta rinnan. 5 Frank Yale johtaa, 10 Extreme Luka on sen rinnalla, 1 Control Brulain seuraa johtavaa ja 1000 metriä kärki 2.3 15.0. 18.5 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 7 Sitius toinen ulkona, 3 ulkona 9 Melby Vagabond, 4 ulkona 6 Max Moonlight. 3. sisärataa pitkin 4 Fancy Candy, 4. 2 Top Dreamcatcher ja porukan päättää sisärataa pitkin 8 Darth Vader. Tallikarteista on 800 metriä matkaa maaliin ja kärki 2 menee nyt hyvää vauhtia. 5 Frank Yale johtaa, 10 Extreme Luka vaatii rinnalla vauhtia, 1 Control Brulain edelleen johtavan takana ja sen rinnalla 7 Sitius ja kärki 2 on hyvää vauhtia. Alkavat tehdä hieman eroa muihin. 10 Extreme Luka prässää, 5 Frank Yale vastaa, 14.5 on 3. puolikas, mutta vauhti on nyt paljon kovempaa, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. 10 Extreme Luka on saamassa yliotteen numerosta 5 Frank Yale ja 10 Extreme Luka kärkeen, kun on runsaat 400 metriä matkaa maalin ja alkaa saman tien tehdä eroa. Johtaa jo 10 metrillä 15, 20 metrillä, kun on 300 metriä matkaa maalin. 5 Frank Yale on kakkosena, sen takana 7 Sitius, mutta 10 Extreme Luka tekee hienoa esitystä. Kiersi johtavan rinnalle aikaisessa vaiheessa, prässäsi kärkeen ja karrannut muilta. 10 Extreme Luka vailla vastusta, kun on 100 metriä matkaa maaliin. Parikymmentä metriä etumatkaa numero 5 Frank Yale ulkoa tulee hyvin 6 Max Moonlight ja sen rinnalle 8 Darth Vader. Darth Vader 4.1 on 10 Extreme Luka. Viimeiset 500 metriä 13.5. Lähdön 7 esittelyyn aikaa 10 minuuttia. Tiu minuuttar till defilering lop shoe. Kuudennen lähdön voittaja on numero 10 Extreme Luka. Voittotulos 14.5. Thank you.
Kuudennen lähdön tulojärjestys 10-5-6. Tiju 5-6 Ordningsfeld i mål lopseks. Aikamoinen esitys kertakaikkisesti Extreme Lukalta. Miten Ari Malonen kuitenkin etukäteen tätä juoksun kulkua psyykkaali? Näinkö se pitikin mennä, että kuoleman paikalla on se teidän paikkanne? No mä lähdin heti tuosta kolmosradan hevosen takaa ja me jäätiin nyt ensiksi tuo ekapuolikas roikkumaan kolmannelle ennen kuin päästiin sinne kuoleman paikalle. Että toisen myös sinne todennäköisesti ajanut muutenkin, että jos olisi vauhti mennyt hiljaiseksi, mutta että nyt me vähän ajauduttiin sitten itsestään sen. Ei tarvinnut sitä sen erikseen päättää, mutta se osoittautui oikein hyväksi paikaksi. Mitä tuumit matkan varrella? Oliko koko ajan semmoinen ote niin kuin voittajaohjaksista? No kyllä hevonen meni kevyen tuntuisesti koko ajan ja kyllä mä luotin siihen, että ei se paikka tätä ole koskaan haitannut. Mutta että Mikalla tietenkin hyvä hevonen tarvelut, että pystytäänkö sitä lyömään, mutta että kyllä se tänä päivänä ainakin tapahtui tosi helposti. Niin, voittojahan Extreme Luka on ottanut useamman jo putkeja, tosiaan ja muutkin sijoitukset, mitä viime kilpailusta on tullut, mutta yllättikö sitten tuo voiton ylivoimaisuus? No kyllä se tietenkin vähän yllätti, mutta että tämä on nyt mun mielestä taas tekee vähän niin kuin uutta tulemista, että mitä tämä on parhaimmillaan ollut, että tämmöinen se on parhaimmillaan. Eli aika tosi hyvä, onnittelut. Kiitos paljon. Seremonia paikalla Siv Jansson Knutsin ja Hans Johanssonin onniteltavana kuudennen lähdön voittaja, numerolla 10 juossut Extreme Luka. Tämän 5-vuotiaan Orin uran 13 voitto tulee tuloksella 14-5. Hevosen kasvattaja omistaja on Kaimakom Oy Helsingistä. Seppo Suuronen valmentaa, Ari Muolainen ohjasti voiton. Ja Seppo Suuroselle täältä Vermosta tänä keskiviikkona jo toinen voitto. Oikein paljon onnea! Tästä lähtevät kunniakierrokselle uutta tulemista tekevä Extreme Luka Ari Moilanen. Totoradion kuuntelijoille tiedoksi, Vermon ravit näkyvät suorana tällä hetkellä Vermon YouTube-kanavan kautta. Sieltä pystyy katsomaan Vermon raveja siis suorana tällä hetkellä.